vanhaa Malmintorin Prisman hedelmäosaston myyjä jaksaa aina pärisyttää ja pärähdyttää tämä tropiikin hämmentävä hedelmävalikoima. Tässäkin on dragonfruittia, on litsiä, on jotain sabadiaa ja jackfruittia, on catfruittia, on dogfruittia, barbafruittia ja mitä tahansa fruittia. Niihin rasvaliukoisten molekyyliyhdisteiden aiheuttamiin sokerivajareihin, mässyihin ja manchiseihin tämä tropiikki on paratiisi. Nyt on tropiikin mässytravelereiden kuningas löytänyt sen yyvereistä yyvereimän pärisyttävimmän mässyn. Kookoksesta ja pähkinöistä uutetun ihanan karkin. Näitä kun leuat louskuttaa, siimat etenee. Banana wine. Nämä ihanat seireenit uuttavat tropiikin hedelmistä lisäksi ihan loistavaa likkööriä. Tätä kun finkkerpoorillisen nauttii vielä tuohon mässyn päälle, niin lavot.